Moi kaikki! Eli mä oon Nea ja tää on Isa. Ja me tehdään semmonen make-up-meikki, eli meikki. Eli siis, eli semmonen hyvä tavallinen meikki. Et joo, tykkäättekö tekin mun hiuksista? Mä pistin nää ihan itse. Ison hiukset on tämmöset teikon hiukset. Mut joo. Hei, ei kukaan sano, että sä saat lyödä. Joo. Joo. Joo, mut me ensin nyt vähän jututetaan teitä. Ja kattokaa. Eikö se ookin söpö? Mä ostin tällaisen. Kattokaa. Se nenä pullistuu tolleen. Joo, tää on tämmönen puristeltava tämmönen. Niinku Angry Birds possu. Tämmönen. Turpaa! Takale! Älä sit tuu. Mut joo. No koska. Okei. Mut joo siis. Hei. Vitsi. Ei kun joo, nyt mä älysin. Niin, mun piti näyttää teille ne meidän meikit, millä me meikataan. Oottakaas. Mä käyn hakemassa pari meikkiä. Isa tässä teitä vähän viihdyttää. Joo, eli siis, joo. Noniin. Eli mä oon nyt valmis. Noniin. Me otettiin tällainen sivällin. Mä nyt vähän pistän. Sitten täällä on tämmösiä kuulia. Tämmösiä. Ja mä pistän vähän niitäkin. Siis noniin. Eli joo. Mutta no. Hei nyt rauhoitu taas. Hei, mä ensin. Pistä sitten tämmöstä kultaista hilettä. Mä pistän sitä nyt vähän. Joka paikkaan. Vähän tämmöstä. Mä pistän nyt vähän tätä. Niinku näin. Sitten tähän. Tämä. Ei. Nyt. Meikit pois. Tää on vähän höperö tää. Sylkee toisten naamalle. Joo, hei, tämähän on nyt vähän levähtynyt. Mut joo. No. Mikäs sua nyt siinä naurattaa? No, tää nyt oli sit tässä. Hei, Isa, meippäs vaikka pissalle siitä. Nyt loppu! Nyt pois siitä. Mä näytän ihmisille. Mä näytän nyt teille tempun.
Etkä löydä. Laita vähän sitä kameraa alemmas, että ihmiset näkee sen. Ei näe nyt jalalla. Ja meepäs vähän pois, sieltä näkyy sitä. Älä niin päin. Noniin. Siis näittekö te? Mä tein niinku walkoverin. Et niinku hei joo. Hei, älä sä enää tuu katsomaan siitä. Hei, nyt! Lää vetää siitä! Joo, anteeksi nyt toi Isa, mut tää nyt siis oli tässä. Ja mulla on siis ihan oikeasti ripsari ja niinku meikki. Et me tehtiin niinku make-up-meikki. Niinku meikki, eli niinku tavallinen meikki. Mut siis joo, tilatkaa mun kanava. Ja joo. Mut me nyt sitten tästä lähdetäänkin vähän shoppailemaan. Tai ostoskeskukseen. Oh hiljaa. Juu, moikka!